Niin, Pro Jouni tässä morjesta. Tänään on sitten tämmönen vähän sateinen päivä täällä Tammelassa. Ei mitään, Tammela 7 väylä ja sadekelihän ei meitä haittaa, kuitenkin kertoo välillä väliaikatietoja, että missä mennään. Ensinnäkin haluan antaa palautetta Suomen Frisbee Golf Liitolle, SLFlle. Ja jos mietitään niin kuin lajiliittona, niin haluan vaan muistuttaa, että tällä hetkellä Suomen Frisbee Golfissa on semmoinen tilanne, että Pro Jounin videota tullaan katsomaan tänä vuonna yli 1 miljoona kertaa. 1 vuoden aikana näitä Pro Jounin videoita tullaan katsomaan yli 1 miljoona kertaa. Toisin sanoen näiden videoiden kautta tehdään Suomen ennätys. Ja yleensä jos joku henkilö tekee jossain lajissa Suomen ennätyksen, hänet palkitaan siitä. On hän Suomen mestari, maailmanmestari, toinen saa tonttia, omakotitaloa, mitä kukin saa. Niin edelleen toistaiseksi sieltä Frisbee Golf Liitolta on tähän mennessä tullut pelkää kyykyttämistä, vittuilua, paskaa, latistamista. Ja nyt vaan sit mietitään, että missä vaiheessa Suomen mestarivalmentajaa kohdellaan toisella tavalla. Eli voi sanoa, että kello käy. Te voitte edelleen pitää siellä saunailtaa, vähän miettiä omaa käytöstänne, miettiä sitä mitenkä te hyvitätte ja korvaatte sen, mitä te olette tupeltanut. Ja hyvä uutinen on se, että Pro Jouni jatkaa videoiden tekemistä. Tänä vuonna näihin tulee 1 miljoona katsojaa, mikä on ylivoimaisesti Suomen ennätys Frisbee Golf-opetusvideoissa. Eli lajiliittona te voitte nyt miettiä omaa käytöstänne, miten te haluatte palkita valmentajan, joka tekee tänä vuonna Suomen ennätyksen. Voisiko sanoa hienot pohjat. Tässä on sitten seuraavalle kollegalle sitten jossain vaiheessa, kun itse huipulla lopetan. Lajia en toki halua lopettaa, mutta jossain vaiheessa voi vähän rauhallisemmassa tahdissa tehdä videoita. Niin tässä on sitten seuraavalle kollegalle on hyvä pohjat, että tehdä 100 erilaista opetusvideo Frisbee Golfiin, saada niihin 1 miljoona katsojaa. Siinä on tavoitetta. Ja sinällään haluan seuraavalle kollegalle antaa palautetta siitä, että niin kun oot katsonut, niin nämä mun videot on alusta saakka ollut luomuja. Ja mitä minä sanoin, vettähän se vaan on. Mä oon kertonut ja näyttänyt omaa harjoituspäiväkirjaa, kertonut oivalluksia, jakanut vähän palaa elämästä, laittanut itseni niin kuin täysillä likoon, näyttänyt sen mikä ei toimi. Silti huolimatta yritän esimerkiksi laittaa siihen yhteen videoon 15-20-vuotiaille nuorille viestiä, vaikka se oma tekeminen oli ihan metsähallitukseen. Niin siitä huolimatta videoihin voi saada jotain sisältöä. Aina ei tarvitse yrittää tehdä asioita täydellisesti, siihen ei meistä kukaan pysty. Ja myöskin se, että ei kannata myöskään aina leikata niitä videoita, että vaan ne mikä menee täydellisesti ne laitetaan videoille. Koska silloin ongelma on se, että eihän ihmiset siihen voi samaistua, että koko ajan vaan on täydellistä tekemistä, vaan se on ihan kiva, että on vähän niitä portaita, että Pro Jounillakin erilaisia päiviä. Mulla oli esimerkiksi Riutalla, kun kävin tekemässä rataesittely, meni oma tekeminen oli flowssa, meni helposti ja kivasti, tuli hyvä kierros. Nyt kun oli Valkeakoskella Korkeakankaalla tein esittelyvideon, niin en tiedä mihinkä se oma tekeminen jäi, mutta se oli sitä mitä oli. Ja sinällään kiitos peliseurasta ja paikallisista kavereista, oli hienot avajaiset järjestetty, hienot kisat. Kiitos kaikille siitä, jotka oli siinä toisessa kisaryhmässä vippailemassa ja muuten kävelemässä, oli hienoa niin kuin porukkaa. Ja näin, niin haluan muistuttaa, että kuitenkin laji on hieno, meillä on Suomessa niin kuin hienot puitteet. Niin tässä sitten Suomen Frisbee Golf Liitolle palauttelua, että siinä vaiheessa kun tiedätte, että miten te haluatte Suomen mestarivalmentajan niin kuin palkita, niin ja samalla siinä kohtaa voisi sitten putsata pöydän tää vanha paska mitä on tullut.
se hyvitetään, korjataan, korvataan, annetaan siitä kohtuullinen palkinto ja rahallinen korvaus siitä, mitä on tupellettu sieltä osoitteesta, niin ei mitään, korjaussarjaa odotellessa, että taas aurinko paistaa ja linnut laulaa, niin näillä eväillä taas jatketaan tätäkin viikkoa eteenpäin. Hei, ihanaa viikonloppua ja tsemppiä meille kaikille. Moi moi!